Vaasan keskussairaalan teho- ja valvontaosastolla luovuttiin usean hengen hoitohuoneista, jotta potilaille voitaisiin tarjota yksityisyyttä ja rauhallinen hoitoympäristö. 1 ja 2 hengen potilashuoneisiin siirtyminen sisälsi kuitenkin myös haasteita. Osastomme tilaratkaisut eivät olisi olleet mahdollisia ilman terveysteknologiaa, jonka avulla voimme varmistaa jatkuvan tilannetietoisuuden. Teho-osastomme hoitajien on oltava jatkuvasti tietoisia potilaitensa voinnista, myös silloin kun heillä ei ole näköyhteyttä potilaseen. Tilannetietoisuuteen lisäämiseksi ja viestinnän sujuvoittamiseksi päätimme hankkia osastollemme Askomin kokonaisratkaisun. Ratkaisuumme sisältyvät muun muassa älykäs hoitajakutsu ja viestintäratkaisu, modulaarinen lääkintälaiteratkaisu sekä hälytysten vastuutus. Järjestelmä on integroitu Maiko-älypuhelimeen, joka kulkee hoitajiemme mukana kaikkialle. Hoitajakutsut välittyvät Maikon lisäksi tarvittaessa käytävän näytölle ja lääkintalaitetiedot sekä hälytykset osaston koontinäytöille. Hoitajamme saavat tiedon myös hälytyksen syystä, joten he tietävät heti, miten ja kuinka nopeasti hälytykseen on reagoitava. Yksi meille tärkeistä ominaisuuksista on se, että hälytykset lähtevät vain potilaan omalle hoitotiimille. Melukuormaa vähentää sekin, etteivät hälytykset soi, jos hoitaja on jo hoitohuoneessa. Rauhallisempi hoitoympäristö lisää sekä potilaiden että hoitajien hyvinvointia. Arvostamme myös henkilöturvaratkaisua ja sen tarkkaa paikannusominaisuutta. Puhelimeen turvapainikkeella hoitajamme voivat huomaamattomasti hälyttää apua uhkaavissa tilanteissa. Askomin ratkaisut ovat olleet meillä käytössä jo pitkään ja niitä on laajennettu tarpeen mukaan yhteistyössä Askomin kliinisen asiantuntijan kanssa. Suunnitteluvaiheessa kliinisellä asiantuntijalla on tärkeä rooli. Hän ymmärtää hoitohenkilöstön ja sairaalan tarpeita sekä ratkaisujen teknistä puolta. Yhdessä suunnitellut ratkaisut palvelee parhaiten tarpeitamme, mikä on meille tärkeintä. Tiedän, että mun potilas on turvassa, kun mä menen vaikka tauoille tai päästän muita tauoille, niin myös heidän potilaan hälytykset saattaa tulla mun puhelimeen ja pystyn seuraamaan siitä kaikkia kriittisiä tapahtumia.